Jatkosodan merkittävimpiin torjuntavoittoihin kuuluneista Ilomantsin mottitaisteluista tuli viikonloppuna kuluneeksi 70 vuotta. Neuvostoarmeija yritti viimeistä suurta läpimurtoa Ilomantsissa heinä-elokuun vaihteessa 1944. Voitto helpotti merkittävästi suomalaisten asemia rauhanneuvotteluissa. Veikko Kekäläinen taisteli 22-vuotiaana Ilomantsissa. Ampumista hän ei jaksa enää muistella, mutta kovin mieluusti hän kertoo päivästä, kun eskadronan lähetti toi korpeen tiedon rauhasta. Tyhjät pakit kun oli ja otettiin semmoisia kalikoita. Niillä kalakutettiin tälle semmoinen kalakutus, tässä semmoinen siitä iloinen. Venäläiset teki samalla keinoin, kalakuttelivat ja röhisivät. Ilomantsiin keskitetyt joukot olivat kotoisin eri puolilta maata, pääosin Etelä- ja Länsi-Suomesta. Monet olivat ratsuväen miehiä ja heidät komennettiin paikalle Karjalan kannakselta. No minkälainen paikka oli Ilomantsi kannakseen verrattuna? No meillä tuli enemmän kaatuneita tieltä, koska olimme hyökkäjiä. On jopa sanottu, että Ilomantsissa ratkaistiin 70 vuotta sitten Pohjoismaiden kohtalo. Neuvostoarmeijalla kun oli tarkoitus edetä Tornionjoelle saakka. Mutta suunnitelma pysäytettiin kenraalimajuri Erkki Raappanan johtamalla rohkealla vastahyökkäyksellä. Ja nämä venäläisten apuvoimat, joita oli tuotu Sujärveltä ja muulta, niin ne oli myöskin tullut suoraan tappeluksi, ei ne pystynyt oikein mihinkään. Ilomantsin mottitaistelujen päättymisen 70-vuotisjuhlat keräsivät Pogostalle viikonloppuna tuhansia kävijöitä. Monessa perheessä onkin tapahtumista muistojälkiä. Juhani Räsäsen luutnanttiveli kaatui juuri tässä maastossa. Tätä tannerta kun tarkastelee, niin jotakin ehkä niistä ajoista palaa kuitenkin mieleen. Ilomantsin historiallisia taistelupaikkoja on kunnostettu vuoden aikana laajasti matkailukäyttöön.